Kiitoksia Päivi ja kiitoksia edellisille puhujille. Erittäin kiinnostava historiallinen katsaus. Mä oon tosiaan Panu Artemjev, oikeusministeriön demokratia-, kieli- ja perusoikeusasioiden yksiköstä. Ja mulla on ensinnäkin suuri kunnia olla ensimmäistä kertaa vammaispalvelujen neuvottelupäivillä. En ole aikaisemmin ollut. Mä en tiedä, onko täällä yhtään muuta kuin minä, joka on ensimmäistä kertaa. Nostakaa käsi, jos on. On muitakin, hienoa. Mä oon ehdottomasti oppimassa täällä. Ja kiitoksia luottamuksesta, että sain tulla tänne puhumaan. Mun siis erityisala on liittynyt yhdenvertaisuuslain toimeenpanoon, lähinnä yhdenvertaisuussuunnitteluun, ja siihen liittyen on käynyt eri toimialoilla kouluttamassa. En niinkään hirveästi sosiaalialalla kylläkään, mutta kuitenkin on tätä yhdenvertaisuuslakikysymystä ja sen ikään kuin ehkä yhdenvertaisuuspolitiikan tekemistä miettinyt tässä jo oikeastaan hetkinen vuodesta 2005. Et siitä on jo aika pitkä, että mulla on aika pitkä historia tässä. Ja mua pyydettiin puhumaan tosiasiallisesta yhdenvertaisuudesta ja sen edistämisestä sosiaalialalla. Ja ensin mä pohdin tähän Päivin toimeksiantoon, että mistä mä lähtisin liikkeelle. Aika haastava aihe. Tässä on niin monia asioita nyt liikkeessä. Ja tämä yhdenvertaisuuslainsäädäntö itsessään on ehkä enemmänkin mulle tuttua kuin sosiaalilainsäädäntö. Ja sitten mä jotenkin ajattelin, että tämä on hyvä haaste lähteä pohtimaan, että missä me ollaan ja mistä me ollaan tultu. Ja mä pikkusen aloitan tämmöisellä pienellä laajemmalla haasteella, mikä ehkä liittyy tuohon äskeiseen puheenvuoroon myös. Eli miten yhdenvertaisuus ja ehkä myös sitten tosiasiallinen yhdenvertaisuus, niin miten ne liittyy ehkä laajemminkin meidän yhteiskunnalliseen oikeudenmukaisuuteen ja demokratiaan. Ja mä oon itse tässä viimeisinä vuosina jonkun verran lukenut tämmöistä intialaista, hän on itse asiassa taloustieteen nobelisti ja filosofi Amartya Sen, joka on tämmöistä oikeudenmukaisuusteoriaa jonkun verran kehittänyt. Hänellä on hieno kirja, minkä nimi on The Idea of Justice, niin hän sanoo siinä, että demokratia sisältää kaksi ydinlupausta. Ne kaksi ydinlupausta on, että kaikkia kohdellaan oikeudenmukaisesti ja kaikki ovat yhdenvertaisia. Ja jos demokratia ei pysty pitämään näitä lupauksia, siltä menee pohja. Miksi mä nostin tämän tähän, niin liittyy siihen, että kun me puhutaan yhdenvertaisuudesta, niin me aika usein ajatellaan erityisryhmiä. Ja 10 vuotta sitten, kun puhuttiin yhdenvertaisuudesta, niin aika usein puhuttiin vain maahanmuutosta ja etnisistä ryhmistä. Ja nyt onneksi tänä päivänä puhutaan jo muistakin. Ja myös vammaisuuskysymyksistä ja ikäkysymyksistä ja ehkä seksuaali- ja sukupuolivähemmistö kysymyksistä. Mutta kuitenkin niin kuin tässä Amartya Senin haasteessa nousee hyvin esiin, että itse asiassa me puhutaan demokratiasta. Silloin kun me puhutaan yhdenvertaisuudesta, niin puhutaan myös oikeudenmukaisuudesta ja tämmöistä niin kuin meidän perustavanlaatuisista arvoista, eikä vaan niin kuin erityisryhmäasioista. Siksi jotenkin niin kuin musta tämän haasteen, mä otin tämän tähän, niin kuin mä halusin vähän tarkastella sitä, että miten suomalainen demokratia vastaa näihin Amartya Senin haasteeseen. Ja tietysti yksi tapa lähestyä sitä on se, että katsotaan, miten meidän oikeusjärjestys, joka on siis keskeinen osa demokratiaa, niin miten se turvaa nämä kaksi ydinlupausta. Jokainen täällä oleva tietää, että itse asiassa meidän oikeusjärjestys on hyvinkin pullollaan sääntelyä, jossa mikä edellyttää yhdenvertaista kohtelua ja oikeudenmukaista. Meillä on muutamia esimerkkejä tässä, mä menen niihin. Eli nämä on vähän pienellä, mutta mä luen nämä kuitenkin. Eli Suomi on osa kansainvälistä ihmisoikeussopimusjärjestelmää, ja me tiedetään, että YK:n ihmisoikeusjulistuksen keskeinen sisältö on se, että kaikki ihmiset syntyvät vapaina ja tasavertaisina arvoltaan ja oikeuksiltaan, eli ihmisarvon ajatus on kaikille jakamaton. Sitten meidän perustuslaissa sanotaan, että jos me ajatellaan nyt noita Amartya Senin äskeisiä vaatimuksia, niin perustuslaki sanoo, että meidän valtiosääntö turvaa ihmisarvon loukkaamattomuuden ja yksilön vapauden ja oikeudet sekä edistää oikeudenmukaisuutta. Eli tämä oikeudenmukaisuuden käsite on siellä meidän perustuslaissa vahvasti. Ja sitten siellä on tämä syrjinnän kielto, mikä on sitten vielä yhdenvertaisuuslaissa erikseen. Mä en nyt mene tähän sen enempää. Mutta sitten kun me ajatellaan vielä tätä tosiasiallista yhdenvertaisuutta ja siihen liittyvää sääntelyä, niin sitten myös tässä varmaan tälle yleisölle tutussa YK:n yleissopimuksessa vammaisten henkilöiden oikeuksista, niin siellähän on tuossa artiklassa 5, tasa-arvo ja yhdenvertaisuus, niin muutama semmoinen erityinen momentti, jossa sanotaan, että missä viitataan mun mielestä selkeästi tähän tosiasialliseen yhdenvertaisuuteen. Eli
yhdenvertaisuuden edistämiseksi ja syrjinnän poistamiseksi nämä sopimusosapuolet toteuttavat kaikki asianmukaiset toimet varmistaakseen kohtuullisten mukautusten tekemisen. Ja, oho, paperit putoilee. Ja, anteeksi. Ja siellä myös nostetaan tämä, että tämmöinen niin kuin tosiasiallisen yhdenvertaisuuden edistämiseksi tehty erityiskohtelu ei ole syrjintää. Eli meillä on niin kuin sääntelyä, jossa ollaan menty pikkuhiljaa oikeastaan ihmisarvon tämmöistä muodollisesta yhdenvertaisuudesta sitten sinne niin kuin tosiasiallisen yhdenvertaisuuden suuntaan. Mutta tästä kaikesta huolimatta mehän tiedetään, että yhteiskunnassa on paljon eriarvoisuutta, ja vaikka me ollaan niin kuin, ja itse asiassa koko tämä meidän ehkä hyvinvointijärjestelmä, Päivi viittasi tässä, että hän on pohjoismaisesta hyvinvointimallista ylpeä kuin myös, niin sehän itse asiassa niin nimenomaan erityisesti tunnistaa niitä eroja ja eriarvoisuuksia, mitä ihmisten välillä on. Ja me voidaan ajatella, että jotta me voidaan ymmärtää tätä, niin tätä yhdenvertaisuuspolitiikan tai yhdenvertaisuuden niin erilaisia tasoja, niin meillä on kolme keskeistä semmoista näkökulmaa, miten me voidaan edetä. Ja tämä ensimmäinen on siis tämä muodollinen yhdenvertaisuus, eli se, että ihmiset on arvoltaan samanlaisia, mihin mä äsken tuossa viittasin. Englantilaiset käyttää termiä formal equality. Ja sitten meillä on tämä oikeudenmukaisuuden käsite, joka viittaa siihen, että yhteiskunnassa olisi yhdenvertaiset mahdollisuudet toimia. Ja tässä reilu. Ja millä tavalla niin kun me pystytään niin kun toisaalta niin kun lainsäädännön keinoin tai sitten ehkä politiikan keinoin varmistamaan sen, että ihmisillä olisi oikeasti yhdenvertaiset mahdollisuudet. Ja siinä puhutaan niin kuin tästä tosiasiallisesta yhdenvertaisuudesta. Ja kolmas taso on sitten toteutunut tasa-arvo ja oikeuksien yhdenvertainen toteutuminen. Ja mä haluan peräänkuuluttaa sitä, että jos mä ajatellaan vaikka meidän perusoikeusjärjestelmää, niin se lähtee siitä, että perusoikeudet kuuluu kaikille, eli niiden tulisi toteutua kaikkien ihmisten kohdalla. Eli itse asiassa me puhutaan siinä käytännössä jo niin kuin lopputulosten tasa-arvosta. Mutta siis, anteeksi, mä hypätän yhden slaidin yli, mutta tästä eriarvoisuudesta, niin me tunnistetaan hyvin paljon erilaisia eriarvoisuuden muotoja. Ja mitä voidaan nähdä sellaisia, ja sitten ikään kuin tämä meidän ehkä niin kuin hyvinvointijärjestelmä ja sosiaalipolitiikka myös osana sitä, niin on keskeisessä roolissa siinä, että näiden erojen tasoittamisessa esimerkiksi näin. Ja sellainen ruotsalainen sosiologi Göran Thörnborg on tehnyt omassa kirjassaan, jonka nimi on Eriarvoisuus tappaa, niin tämmöistä luokittelua, mikä on mun mielestä kiinnostava, ja mikä mä halusin jakaa teille tässä ennen kuin mä puhun vähän vielä yhdenvertaisuuslaista. Eli hän näkee, että globaalisti on tunnistettavissa ainakin kolme tämmöistä keskeistä eriarvoisuuden muotoa, minkä nojalla niin kuin ihmiset eri puolilla maailmaa kokee eriarvoisuutta. Mutta mä itse olen tätä niin kuin soveltanut myös, ajatellut, että tätä voidaan katsoa myös niin kuin yhteiskuntien sisällä. Eli hänen mielestään on kolme keskeistä eriarvoisuuden muotoa. Tai ensimmäinen, mistä hän puhuu, on elämänehtojen eriarvoisuus, jossa hän viittaa siihen esimerkiksi globaalisti niin kuin vaikka kuivuuteen ja ravinnon saantiin. Mutta me voidaan myös ajatella, että se elämänehtojen eriarvoisuus voisi liittyä vaikka rakennettuun ympäristöön ja siihen, että pystyykö esimerkiksi vammainen henkilö toimimaan yhdenvertaisesti esteellisesti rakennetuissa ympäristöissä. Eli ihan niin kuin tämmöinen niin kuin hyvin konkreettinen eriarvoisuuden taso. Sitten toinen eriarvoisuuden taso on Thörnborg kutsuu eksistentiaaliseksi eriarvoisuudeksi, ja se liittyy niihin sosiaalisiin suhteisiin, niihin minkälaisia käsityksiä meillä yhteisöissä on ihmisistä ja heidän ominaisuuksistaan ja ennakkoluuloistaan. Ja tässä vammaispolitiikan kontekstissa esimerkiksi, miten yhteisö tunnistaa osaamista vammaisissa henkilöissä. Me tiedetään tutkimuksista, että esimerkiksi vammaisten henkilöiden niin kuin työelämä isoin ongelma on rekrytoituminen ja se, että työnantajat eivät tunnista osaamista. Eli tämmöinen niin kuin eksistentiaalisen eriarvoisuuden näkökulma. Siihen liittyy syrjintää ja niin päin pois. Ja tämä viimeinen eriarvoisuuden muoto liittyy resurssieriarvoisuuteen, johon tuo äskeinen historiallinenkin katsaus aika hyvin viittasi, että millä tavalla talous ja raha vaikuttaa ihmisten mahdollisuuksiin. Ja sitten näitä kaikkia voi toisaalta, niin jos me ajatellaan näitä eriarvoisuuden muotoja, niin ne voi olla niin sanottuja risteäviä. Eli henkilö voi olla näiden useammankin eriarvoisuuden muodon näkökulmasta niin kuin hankalassa tilanteessa. Mä näkisin, että tämä ei tarkoita pelkästään niin kuin nyt vähemmistöjä tai erityisryhmiä, vaan ylipäätään ihmisiä elämän eri vaiheissa.
Mutta nyt pientä arvio, nyt mä lupasin pikkusen haastaa itseäni ja arvioida sitä, että miten tämä sosiaalipolitiikka liittyy ehkä näiden eriarvoisuuden vähentämiseen ja yhdenvertaisuuden edistämiseen, niin suotakoon mä käytän tässä nyt ensimmäisenä tämmöistä yleistä, että mä itse näen niin, että sosiaali- ja terveyspolitiikan tavoitteena on itse asiassa niin kuin lähtökohtaisesti eriarvoisuuden vähentäminen, terveyserojen ja sitten osalta myös niin kuin riskien jakaminen tämän sosiaalivakuutusjärjestelmän kautta. Jotenkin se liittyy vahvasti tähän niin kuin yhdenvertaisuuden edistämisen eetokseen mun mielestä. Jos me katsotaan meidän vaikka sosiaalihuoltolakia, niin sieltä löytyy muun muassa, että lain tarkoituksena on edistää hyvinvointia, vähentää eriarvoisuutta ja edistää osallisuutta ja asiakaslähtöisyyttä. Kaikkihan nämä on niin kuin yhdenvertaisuuspolitiikan hengen mukaisia tietyllä tavalla. Ja sote-uudistus, ehdottomasti sen yksi keskeinen tavoite on yhdenvertaisuuden lisääminen. Ja sitten meillä tulee tämä yhdenvertaisuuslainsäädäntö tai yhdenvertaisuuslaki, mistä mä itse henkilökohtaisesti niin kuin eniten sitä tunnen. Sehän koskee myös sitten sosiaali- ja terveydenhuollon toimijoita ja sekä viranomaisena että työnantajina. Ja sieltä tulee sitten niin kuin sellaisia erityisvelvoitteita liittyen sitten yhdenvertaisuuden edistämiseen ja tosiasiallisen yhdenvertaisuuden edistämiseen. Mä sanon siitä kohta hiukan. Nyt tästä tosiasiallisesta yhdenvertaisuudesta, niin kuin mä tuossa jo aikaisemmin puhuin, niin se mun mielestä liittyy vahvasti oikeudenmukaisuuteen ja yhdenvertaisiin mahdollisuuksiin. Jos ajatellaan, että kaikki on samanarvoisia, niin voidaan myös joku voisi johtaa siitä, että muodollisesti samassa asemassa, niin että kaikille tarjotaan myös samanlaisia palveluita, mutta näinhän ei suinkaan ole. Eli samanlainen kohtelu ei riitä takaamaan sitä, että kaikilla ihmisryhmillä olisi esimerkiksi yhdenvertaiset mahdollisuudet kouluttautua tai saada palveluita. Me täytyy pystyä tunnistamaan niitä eroja, lähtötilanteeseen liittyviä eroja, ja sitten poistamaan niitä esteitä, mitä esimerkiksi voi olla asenteet tai voi olla esteelliset rakennukset tai voi olla esteelliset järjestelmät tai niin päin pois. Tämä meidän lainsäädäntö, erityisesti yhdenvertaisuuslaki, niin se lähtee siitä, että tosiasiallisen yhdenvertaisuuden toteuttaminen voi edellyttää heikommassa asemassa olevan väestöryhmän erityistarpeiden huomioon ottamista. Ja kyseessä voi tulla esimerkiksi positiivinen erityiskohtelu tai vammaisten henkilöiden kohdalla kohtuulliset mukautukset. Ja näillä tavoitellaan syrjinnän päättymistä tai yhdenvertaisuuden edistämistä. No, tässä on ihan lyhyesti oikeastaan se, mitä mun mielestä on keskeistä yhdenvertaisuuslaissa tähän tosiasialliseen yhdenvertaisuuteen liittyen. Eli tämä meidän laki edellyttää sitä, että kaikkien viranomaisten itse ja myös koulutusten järjestäjien ja työnantajien tulisi arvioida oman toiminnan yhdenvertaisuutta ja myös tästä tosiasiallisesta näkökulmasta. Eli onko joitakin sellaisia niin kuin vaikka toimintaan tai palveluihin liittyvien prosesseihin, niin onko sellaisia ryhmiä, jotka on itse asiassa niin kuin tosiasiallisesti heikommassa asemassa niihin pääsyn näkökulmasta. Eli meillä on tämmöinen velvollisuus arvioida omaa niin kuin viranomaistoimintaa erityisesti. Sitten meillä on velvollisuus edistää aktiivisesti yhdenvertaisuutta ja laatia näitä yhdenvertaisuussuunnitelmia. Mä luulen, että täällä on aika paljon ihmisiä, ketkä on ollut tekemässä, tämä toivon niin, että on ollut tekemässä organisaatioissaan. Nostakaa käsi ylös, ketkä on ollut tekemässä yhdenvertaisuussuunnitelmaa. En ole ainoa, hyvä niin. On täällä paljon, kiitos. Tässä yhdenvertaisuussuunnittelutyössä, niin siinä on tärkeänä se, että meillä on tehty jonkinlaista arviointia ja sitten lähdetään suunnittelemaan toimenpiteitä eri ryhmien osalta. Sitten meillä on velvollisuus kohtuullisten mukautusten tekemiseen uudessa yhdenvertaisuuslaissa. Ja niiden epääminen on säädetty siinä syrjinnäksi. Ja tämä liittyy myös siihen vammaisyleissopimuksen ratifiointiin. Onko minun aika muuten mennyt jo? Okei. Okay. Sitten täytyy muistaa, että tuossa laissa on myös se niin sanottu välillisen syrjinnän kielto. Eli voi myös olla, että joku neutraaliksi kuviteltu säännös tai ohje voi tosiasiallisesti olla syrjivä. Eli sekin puoli on osa tätä tosiasiallisen yhdenvertaisuuden edistämistä. Ja sitten tämä laki mahdollistaa tämän positiivisen erityiskohtelun myös. Vielä pari juttua. Sitten voidaan ruveta neuvottelemaan. Eikö täällä ole neuvottelupäivät? Mistä lähteä liikkeelle tosiasiallisen yhdenvertaisuuden edistämisessä? Mä tuossa viittasinkin jo tuohon toiminnan arvioimiseen. Meillä on oikeusministeriössä laadittu semmoinen
yhdenvertaisuuden arvioinnin tueksi semmoinen tukimateriaali, mikä löytyy tuolta finlex.fi-palvelusta. Se on yhdenvertaisuuden arvioinnin työkalu nimellä, mutta itse asiassa tämän vuoden aikana liittyen tuohon vanhenvalmistelemaan tulevaan vammaispoliittiseen toimintaohjelmaan, niin me varmaan tullaan käynnistämään semmoinen niin kuin vammaiskysymyksiin liittyvän ohjeen tekeminen, ja siinä yhteydessä mä uskon, että tulee konsultoitua sitten, tai toivon mukaan saadaan mukaan siihen vammaisjärjestöjä pohtimaan. Ja eli tämä arvioiminen on yksi tärkeä juttu. Toinen on sitten se, että nämä väestöryhmät, joiden yhdenvertaisuutta ollaan edistämässä, niin ne pääsisivät osallisiksi joko tähän arviointiin ja sitten näiden palveluiden tai näiden edistämistoimenpiteiden suunnitteluun. Mä näen, että se on tosi keskeinen. Oikeastaan liittyy siihen, mitä Päivi puhui tästä dialogisuudesta ja tämän tyyppisistä. Hyvien käytäntöjen kerääminen. Mä ajattelin, että jos mä löytäisin tähän niin kuin sosiaalialalle hyviä käytäntöjä paljon, niin mä voisin niitä esitellä, mutta sitten ihan hirveätä määrää en lyhyellä varoitusajalla saanut haaviin, ja mä ajattelin, että mä olisin täällä. Jos täällä on henkilöitä, ketkä kokee, että heillä olisi paljon tähän erityisesti nyt tämän tosiasiallisen yhdenvertaisuuden edistämisen hyviä käytäntöjä järjestöissä tai viranomaispuolella tehty nimenomaan sosiaalialalla, niin vetäkää mua hihasta ja tulkaa kertomaan. Mä mielelläni keräisin niitä myös sit siihen tulevaan ohjeeseen ja oppaaseen. Ja sitten tästä liikkeelle lähdöstä, niin nimenomaan noiden suunnitelmien tekeminen, niin mä näen, että se on niin kuin konkreettinen työmuoto. Vielä lyhyesti siitä, että mitä sitten tuossa, jos me ajatellaan nyt ihmisten yhdenvertaisia mahdollisuuksia, niin mitä tulisi arvioida? Tuossa yhdenvertaisuuslain esitöissä on aika paljon, niin kuin, annetaan vähän niin kuin osviittaa ja suuntaa, että mitä kannattaisi arvioida. Mä itse tähän ehkä silleen niin kuin, lyhykäisyydessään jotenkin jäsentänyt ne niin, että me voidaan ajatella, niin kuin, että me arvioidaan rakenteita, ja ne on silloin järjestelmiä, tiloja, joitakin käytäntö, vaikkapa osallistavia rakenteita ja niitä, että miten, minkälaiset mahdollisuudet eri henkilöillä, eri henkilöryhmillä tai käyttäjäryhmillä on käyttää tai päästä niiden rakenteiden takia, esimerkiksi nyt sitten viestinnän tai niin päin pois, niin kuin, onko heillä yhdenvertaiset mahdollisuudet päästä käyttämään näitä. Se toinen näkökulma on arvioida toimintaa, sen sisältöjä ja ehkä toimintamuotoja, että onko siellä jotain, ja siellä voidaan ajatella myös kielten käyttämistä ja viittomakielisyyttä ja tämän tyyppisiä asioita ihan niin kuin sisältöjen näkökulmasta. Ja sitten kolmas näkökulma on lähestyä niin kuin ryhmien erityiskysymysten näkökulmasta. Yhdenvertaisuuslaissahan on siis useita eri ryhmiä. Tuossa nyt lukee miehet ja naiset liittyen siihen, että meillä on myös tasa-arvosuunnitteluvelvollisuus, mutta siellä on niin kuin useita ryhmiä, joiden näkökulmasta olisi hyvä tarkastella. Ja neljäs sellainen näkökulma, mikä itse asiassa aika usein jää huomiota, on tuo ympäristö. Eli se, että millä tavalla niin kuin esimerkiksi se toimintaympäristöön liittyvät asenteet ja tämän tyyppiset kysymykset, niin miten ne vaikuttaa ihmisten mahdollisuuksiin toimia. Ja tuossa oikeastaan niin kuin lyhykäisyydessään semmoinen niin kuin sapluuna, mistä vois tarkastella niin kuin omaa toimintaa. Ja sitten pohtia sitä, että ensinnäkin onko ihmiset vaikka muodollisesti yhdenvertaisia näihin jokaisen neljän näkökulmasta, ja sitten vielä ehkä tämä tosiasiallinen puoli sitten erikseen. Ja nyt tulee mun viimeinen, en lähde nyt arvioimaan sitä, että miten hyvin tällä hetkellä, mä tiedän vaan, että nyt että on meneillään niin paljon, niin en lähde sanomaan sitä, että onko sosiaalialalla tosiasiallisen yhdenvertaisuuden edistäminen, ollaanko missä vaiheessa, mutta me ollaan tässä nyt mennessä muun muassa niin kuin tähän liittyvää tiedonkeruuta on meneillään jonkun verran, ja viime vuonna julkaistiin tämmöinen selvitys vammaisten syrjintäkokemuksista arjessa, joka oli osa tämmöistä kansallista syrjinnän seurantajärjestelmää. Se oli yhdenvertaisuusvaltuutetun toimisto, joka tämän toteutti, ja sen otsikko on vammaisena olen toisen luokan kansalainen. Siinähän nousee esiin aika paljon kokemuksia, erityisesti sitten myös sosiaali- ja terveydenhuollon kentältä. Kannattaa tutustua, jos ei sitä ole lukenut. Sitten meillä on nyt menossa tämmöinen tutkimushanke, mikä STM ja OM
toimeksiannosta, jota tämmöinen Oval Group-niminen firma tekee, niin näiden valinnanvapauskokeilujen niihin liittyvistä yhdenvertaisuuskysymyksistä. Ja siinä on itse asiassa tarkoitus näillä paikkakunnilla kartoittaa erityisesti vammaisjärjestöjen kautta kokemuksia siitä, että miten ihmiset kokee eri tämän valinnanvapauskokeilualueiden nyt näiden uusien mallien niin kuin toimivuutta niin kuin suhteessa yhdenvertaisuuteen. Ja sitten meillä on sellainen, ehkä niin kuin tällä hetkellä ei ole vielä tästä erityisesti vielä kerätty mainostaa, mutta meillä on meneillään tämmöinen perusoikeusbarometrin valmistelu, missä on mikä liittyy EU:n perusoikeusviraston tällä hetkellä, siis 2018 vuonna toteuttamaan Fundamental Rights Survey-tutkimukseen, mitkä he tekevät kaikissa EU-jäsenmaissa. Siinä on tämmöinen niin kuin kaikkiin EU-jäsenmaiden koko väestöön suunnattu tämmöinen perusoikeusbarometri, niin me tullaan tekemään kansallinen semmoinen niin kuin lisäotanta, missä me kerätään muutamaan muuhun ryhmään liittyen, vammaisryhmiin ja sitten muutamaan kieliryhmiin liittyen, niin tämmöinen niin kuin samanlainen otanto, jolla me pystytään vertaamaan sitten tämän perusoikeusbarometrin koko väestön tuloksia sitten näihin erityisryhmien tuloksiin. Mutta tämä tulee sitten todennäköisesti 2019 vuonna julkaistuksi. Mutta tässä on oikeastaan kaikki, mitä mä tähän aamuhetkeen sain kasattua. Kiitoksia. Kiitos, Panu.